Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 14. Lego Indiana Jones 2 läpipelujaksoa. Viime kerralla me päästiin ulos tuolta palatsista ja nyt meitä seuraa ikävä määrä miekkamiehiä. Mä juoksen niitä karkuun ja okei, miekkamiehiä ei selvästi kiinnostanut ton pidemmälle. Nämä on hyviä nämä tuota, nuo on itse asiassa unlockattavia hahmoja tässä pelissä, niin nuo on huvittavia, että kun riittävän pitkälle juokset, niin ne vaan sitten jossain kohin luovuttaa, että ei meillä kestä kunto. Mutta joo, tosiaan, viime kerralla me onnistuttiin paljastamaan tää Tuomion temppelin salaisuus ja nyt lähdetään sitten katsomaan, että millainen paikka on Tuomion temppeli. Tämä sidottu luuranko antaa ehkä hitusen osviittaa siitä, mitä on tulossa, mutta lähdetään katsomaan. Ja täällä tuota Molaram ja tämä palatsin hallitsija pitää todella mielenkiintoista rituaalia. Oikeastihan se ei siinä Tuomion temppelin leffassa aivan näin mennyt. Ne ei mahdollisesti yrittänyt herättää Kalipatsasta henkiin, mitä ne saattoi yrittää tehdä, vaan siinä oikeassa Tuomion temppelin elokuvassahan se meni siis sillä tavalla, että tuo Marion, eli tämä meidän, ei Marion kuin Willy, tuo naishenkilö tässä elokuvassa, pelissä, sehän siis oikeasti kaapattiin ja sitten se tänne Tuomion temppeliin vietiin ja se yritettiin uhrata Kalille. Jones ja tuo, tai siis oikeastihan se meni niinku vielä aivan kokonaisuudessaan silleen, että siis Jones, Willy ja tuo Short, eli tämä Indin poika, niin ne kaikki päätyi tänne Tuomion temppeliin justiinsa siihen aikaan, kun tuo Molaram, eli tuo pappi, oli suorittamassa tosiaan sitä rituaalia, jossa he uhraavat ihmisiä Kalille, joka on siis tää tässä. Kali on hindulaisuudessa kuuleman jumala. Onhan se hindulaisuus on. Kyllä, Kali on. Vai mä en itse ihan varmaa, että onko Kali kuoleman jumala, mutta kuitenkin joku vastaava. Täytyy kyllä sanoa, että minun uskontotietämyksellä niin tuohon nyt tulisi tietää, joten jos se ei ole kuoleman jumala, niin mua ärsyttää. Mutta kuitenkin, ne siis on uhraamassa Kalille. Tää on tämmönen vanha seremonia, tai rituaali. Tämmösiähän on siis joskus niinku tämän tyylisiä, ei semmonen täysin, miten siinä elokuvassa tietenkin justiinsa, mutta... Tai siis, meinaan, että ei justiinsa se elokuvan mukaisesti, mutta tommosia niinku tämmönen kalikultti on ollut olemassa joskus. Että tää ei ole ihan täysin keksittyä suinkaan tässä elokuvassa. Mutta jota on hyvä, kun tää Willillä on näitä... Mä en tiedä mitä nää on, tämmösiä pulloja, joita heittämällä se saa kaikki rakastumaan itteensä. Se on hyvä, kun se hoitaa meille noiden vastustajien kalastelun. Mutta joo, tosiaan siis tuo häkki, joka me itseasiassa, no ei nyt, ei tämä häkki, jota täältä nostetaan, täältä meille vaan nostetaan joku hieman epäonnisempi sukeltaja. Ja siis täysin legit, luuranko ja puuarkku varmasti pysyy tosi hyvin tuolla laavassa pystyssä, ei siinä mitään antaa olla. Mutta niin siis tosiaan tää vekotin tässä. Niin oikeastihan se siis meni siinä elokuvassa sillä tavalla, että se uhrattava ihminen vangittiin kiinni siihen häkkiin. Molaram teki sille kamaluuksia, en rupea niitä nyt käymään tässä sen tarkemmin lävitte. Ja sitten loppujen lopuksi se niin kuin laskettiin tuonne laavaan siinä metallisessa häkissä. Ja sitten he sitten uhrasivat Kalille ihmisiä. Tämä Molaram-kultti, joka tässä on, niin se on kyllä... Hieman häiriintynyttä settiä, mutta onhan sitä uskonnon nimissä kaikkea mahdollista tehty. Ei nyt ruveta tässä käymään niitä sen tarkemmin lävitte, että ei mene ihan kaikki kattomismahdollisuudet tältä videolta, mutta joo tosiaan. Tää Indiana Jones ja Tuomion temppeli on kyllä niinku semmonen elokuva, että siis mä en pienenä uskaltanut katsoa tätä kyllä ehdottomasti kokonaan. Tai oon mä tämän kyllä kokonaan useammankin kerran katsonut, mutta varsinkin pienenä, niin siis oli tosi semmonen, että en halunnut katsoa tätä elokuvaa ihan hirveän mieluusti. Mun itsessä ei ole myöskään annettu aina edes katsoa tätä elokuvaa, mikä on ihan hyvä asia, koska mä olisin todennäköisesti hyvin paljon niinku traumatisoitunut siitä pahemmin. Ja sitten tosiaan semmonenhan tässä kanssa on vielä, että se Molaram juotti näille niinku uhreille Kalin verta. Tai itse niille uhreille se ei juottanut sitä, mutta kaikille näille se seuraajillehan on siis juotettu Kalin verta, minkä takia ne tulee niinku tavallaan hulluksi ja haluaa palvoa sitä Kalia. Ja tää palatsin hallitsija, joka on siis oikeasti vaan lapsi, niin tää on mukana siinä kultissa ja se on niinku sen johtaja. Se Tuomion temppeli on siis oikeasti ihan mielenkiintoinen elokuva, mutta kannattaa tosiaan miettiä, haluaako sen katsoa. Se ei ole mikään ehkä ihan kaikkien lapsiystävällisin eikä välttämättä mukavinkaan elokuva katsoa, mutta se on kuitenkin hirveän mielenkiintoinen loppujen lopuksi. Riippuu toki ihan mistä näkökulmasta sitä katsoo. Ja nyt tulee näitä miekkamiehiä. Nää ei tietenkään pudota meille miekkaa, vaan nää pudottaa, tai itse näyttää ne pudottavan näitä miekkoja, mutta ne pudottaa meille tämän turbaanin. Ja koska tää Kalipatsas on sokea, niin tietysti, että kaikki, joilla on nää chagia päähineet, niin tää Kalipatsas aktivoi jotain hissejä ja muita vastaavia. Se on tietty ihan hienoa, että peli tekee ottaa näitä taiteellisiakin vapauksia, niin ei mene liian totiseksi myngertämiseksi tämä.
Mutta että mä luulisin, että nämä tuota, pommit, joita tuo heittelee, niin ne on tavallaan niin kuin sitä Kalin verta symboloivia asioita. Mutta joo, tosiaan, hei, viime jakson oli tullut aika paljon kommentteja, joten käydäänpäs taas niitä lävitte. Patrick Löfgren oli laittanut useammankin kommentteja, mutta se pistän pelin pausille, niin ei oteta turpiin tässä. Patrick oli laittanut, että ootko koskaan pelannut Overwatchia? PS, mikä on sun lemppari, ei Lego-peli. Overwatchia mä oon pelannut joskus free weekendinä, kun on ollut semmosia. Ei oo mikään ihan ehdoton lempparipeli, mutta kuitenkin oikein mukava loppujen lopuksi. Ja mikä on mun lemppari ei-Lego-peli, niin kyllä mä vastaan siihen Super Mario Odyssey. Varmasti on olemassa muitakin, joista mä pidän melkein yhtä paljon, mutta Odyssey on semmonen, että jos pitää vastata joku, niin mä vastaan aina poikkeuksetta sen. Sitten tuota, mä itse asiassa luen nyt nää kaikki kommentit, ei tässä sille, että mä luen kommentin, juoksen eteenpäin, pistän paussilla, mutta joo. Gamerboy oli laittanut, että kiitos Lara tästä uudesta Indiana Jones-videosta, mietinkin äsken milloin uusi osa tulee ja nyt tuli. No niin, se on kiva, että kelpasi. Linda oli kommentoinut, että ultimaattisesti karmeen maailma mun mielestä. Jos ymmärrän kyllä, jos kaikki ei tästä Tuomion temppelimaasta syyty. Itselleni on kyllä ei-lempparimaat, tai siis inhokkimaat sanotaan nyt näin, niin on nuo Kristallikallon valtakunnat osa 2 ja 3, jotka on onneksi jo pelattu. Sitten tuota V8 Jellu oli kommentoinut, että itselläkään ei autot juurikaan kiinnosta, mutta vähän pakko hommata ajokortti, koska kouluun on 20 kilometriä matkaa ja bussit ei ihan kuule kunnolla, pitäisi vielä harrastuksiinkin kerätä. Ja siis tuo on tuota, joo, tuo on todella ongelmallista, että jos on noin hirveän pitkä matka kouluun, niin sitten tietenkin täytyy hommata auto. Mä taisinkin puhua noista ajokorteista sun muista vastaavista viime jaksossa. Diipadaapa HD kommentoi, että pidätkö sun katsojakulttuuria ystävällisenä? Onko sun mielestä kommenteissa koko kanavalla hyvä yhteisö? Tuosta mä puhuinkin viime jaksossa, voidaan vastata tähän, että on. Anonymous laittoi, että mua stressaa aika paljon lukion meno ja se, että tulee niin paljon lisää vastuuta. Tuohon olinkin jo kerännyt kommentoida, että se on niinku, mä itse nyt jatkan tosta pelaamista vähän aikaa. Tähän tulee pidempi vastaus. Niin tuota, siis se on kyllä totta, että lukion meneminen oikeasti siis lisää sun vastuuta aivan älyttömän paljon. Mutta toisaalta se sitten niin kuin lisää myös paljon vapauksiakin, että esimerkiksi niin kuin kukaan ei ole sanomassa sulle, että milloin sun... Siis niin, se on toisaalta se on heti niin kuin vastuuta ja vapautta, että kukaan ei ole sanomassa sulle, että sun täytyy... Tai siis on tietenkin annettu tuota nuo päivämäärät, että mihin mennessä täytyy olla vaikka palautettu joku äiken tehtävä, mutta toisaalta jos sä et palauta sitä, niin ei sitä sulta niin kuin varsinaisesti... ainakaan kauhean pitkään kyselemäänkään, että se on sitten vaan kurssi uusiksi, että se täytyy sinänsä itse tajuta ne tehdä. Ja täältä tuota saatiin pudotettua tää kaveri. Tässä me opittiin myös, että tää tuota Kalin kirous saadaan pysäytettyä sillä tavalla, että tulella poltetaan näitä tyyppejä. Mutta joo, tuota, tässä pelissä taiteellisista vapauksista puheen ollen. Tämä on ollut aina eniten semmoinen mitä hemmettiä nyt taas. Molaram herätti noilla sankaran kivillä kalipatsaan henkiin ja me voidaan kalkkunalla houkutella se ulos täältä Tuomion temppelistä. Tämä on kyllä ollut aina niinku siis semmoinen ei, mistä te tämän saitte päähän? Nyt tämä kalipatsas on niinku legit joku koira. Molaram on aivan täysin toivoton sen kanssa. Eli se vaan itsekin haluaa kalkkunalla. Tää on ollut aina mun mielestä yksi niinku tän pelin huvittomimpia asioita. Molaram kömpii sieltä pois, mutta sitähän täytyy käydä vielä metämässä pataan. Jep, ei muuta kuin kalipatsas kalkkunalla henkiin. Jep, ja sankaran kivillä. Mikäs siinä? Mutta joo, tuota, niin tää on tullut ennen vappua tää jakso, niin multa olikin kysytty, että mitä teet vappuna. Mä vappuna oikeastaan vaan oleskelin. Ekku Karkki oli kysynyt, että katsotko mitään TV-ohjelmia. Tähänkin oli jo kerennyt vastata, että en kyllä katso oikeastaan yhtään mitään. Televisiota katon äärimmäisen vähän. Sitten tuota Joman Deemus oli kysynyt, että onko kukaan missään esimerkiksi julkisilla paikoilla tunnistanut, että sä oot Lare YouTubesta ja tullut morottamaan. Rovaniemellä tosiaan kun asustelen, niin kyllä tässä lähialueella, mutta aika hyvin tunnetaan, että valitettavasti on. En hirveämmin tykkää siitä. Tai siis se on okei, jos tullaan sille ihan niin kuin asiallisesti puhumaan, mutta siis ruvetaan huutella, että hei kato, tuolla menee Larinolle kylmä tai jotain muuta vastaavaa, niin se on semmoista, että älkää tehkö sitä, se ärsyttää hyvin suuresti. Jos on toki jotain ihan oikeaa asiaa tai tahtoa muuten vaan tulla juttelemaan, niin se on toki kivaa, saa tulla, mutta asiallisesti kuitenkin. Tuukka kommentoi, että kiva kun kerrot samalla storia tässä, ja kutsun muuten itse tuota täysrahaa sillä nevellä, mikä se kussakin pelissä on, eli esimerkiksi True Adventure tai True Hero, ja Molaramin apuri on kai Majara. Joo, itse asiassa sen nimi näkyykin tuolla vasemmassa yläkulmassa tällä hetkellä. Jope Karppinen oli kysynyt, että kuka on mun lemppari Marvel-hahmo, kommentoi tähän, että ironisesti Iron Man, se on hieno hahmo, tykkään siitä.
Ja Jupepo oli kommentoinut, että ei tullut nyt mieleen, mutta oliko sun lemppari Jones-leffa, siis The Last Crusade, ja on tosiaan vähän myössä, mutta ei se mun elämää haittaa. Joo. Kyllä, toi viimeinen ristiretki on oma lemppari elokuva Jonesesta, ja sitten joku oli vielä kerran kommentoinut, että hyvää vappua. Mutta joo, siinä oli kaikki tämän jakson kommentit, laittakaahan ehdottomasti lisää tulemaan. Ja niin tosiaan, tää on niinku mustan unen pullo, jota me viskellään näitä päin. Ja nyt kun me heitettiin sen, niin me saadaan haltuun otettua tuo kaveri ja saadaan hienosti nostettua siltä. Ja nyt päästään katsomaan, mitä Molaramille tapahtuu. Me ollaan vähän niinku ajamassa Molarama alakynteen, mutta Kali ei nähtävästi tuhoutunutkaan ihan noin nopeasti. Ja nyt tulee tämän pelin ehdottomasti suurin mitä hemmettiä nyt taas taso. Molaram kiroaa jotain, Kali syö kalkkunaa ja sen tehtävänä on tuhota meidät. Tää on kyllä niinku... Mä rakastan sitä, että nämä pelintekijät on ottanut näitä taiteellisia vapauksia. Ei niinku, ei voi kuin arvostaa. Toki voi olla, että niillä on ollut vähän kiire tätä peliä tehdessä ja sen takia ne on tehnyt sen tälleen, mutta tää on vaan jotain aivan liian hienoa. Siis siis tää kertoo siitä, että peliä tehdessä on ollut myös hauskaa. Siis kellä tulisi mieleen, että kun hiton kalipatsas herää henkiin ja sitten se jollain kalkkunalla houkutellaan. Ja tässä on myös hyvä, kun täällä on niin sanottu Akilleen kantapää, mikä nyt itse asiassa ei ole kantapää, vaan varvas. Kun tuo kaveri kävelee ja pysähtyy paikalle, niin kun me heitetään vesipullo tuonne, jos mä vaan osuisin. Osuiko se? Niin tosiaan tää koko kalipatsas sammuu. Sitten me voidaan pyöriä ylös ja tää short saattaa jossain kohin kurkista just jostain tuota Kalin korvasta. Ja sitten me potkastaan Molaran pekeen täältä. Vaihdetaan indiksi. Minkä jälkeen tänne ilmestyy tämmönen vedettävä asia. Me vedetään se pois. Kalilta tippuu yksi käsi ja toistetaan sama homma uudestaan. Tämähän on siis ihan älyttömän yksinkertainen boss fight, mutta tää menee vaikeaksi siinä välissä, kun tuohon Kali ei meinaa saada osuttua millään. Ja sitten se tosiaan rupeaa tietenkin tekemään kaikkia lyöntejä. Heitetäänpä siitä, jos se osuisi. Ei osunut. Okei. Okay. Tässä kannattaa tosiaan hyppiä mahdollisimman paljon. Osuisko nyt? Mä oon tuossa ihan vieressä. Ei osunut. Selvä. Eikö hei, osuhan se. Sitten mennään taas takaisin tänne. Siis tää on ihanaa, kun tää saattaa jossain kotosia. Tai kaikkialta korvista ja muualta kurkius. Nyt se kurkkaa silmästä. Tää on... Siis mä vaan rakastan tätä tasoa. Eihän tää nyt millään mallilla realistinen siihen elokuvan nähden ole, mutta tää on vaan kiva. Tää on vaan niinku hyvä. Tästä tulee aina hyvä mieli, kun pelaa tätä tasoa. Nyt siltä tippui jo toinenkin käsi. Sitten tää on vaan hankala, kun tähän muuttuu entistä vaarallisemmaksi tää Kali. Toki se vaan rupeaa aika... ei mua ainakaan itse enää pelota, kun sieltä lähti puolet käsistä pois. Okei, hyvä. Ja tosiaan, mitä nopeammin saa viskattua tuon lasipullon tai vesipullon sitä päin, niin sen parempi. Ja joskus tuo ei tosiaan välttämättä tuo shortkurki ollenkaan. Nyt oli niinku semmonen potku, että ei herranjestas ole ennen nähty. Ja tosiaan tässä täytyy olla nopea, koska joskus saattaa käydä sillä tavalla, että tuo Molaram kerkeää tai päästä takaisin tuolta ennen kuin me keretään tehdä mitään. Nyt se on entistä vihaisempi Kali. Pelottavaa, se lyö meitä jopa jo miekalla ja aiheuttaa maan järistyksiä. Heitetäänpä sitä vesipullolla. Ei mitään, helppo homma. No niin, vielä kertaalleen. Mistähän se tällä kertaa kurkka? No niin, korvasta, hyvä. Molaram vekeen. No nyt se ei tehnyt mitään kierrepotkua, ihan mällesää. Nyt me saadaan tuolta viimeisetkin kädet pois. Mutta Kalihan ei suinkaan ole vielä kukistettu. Ja nyt tulee semmonen vaihe, että tätä mä oon pienenä niin kuin inhonnut ihan ylitte kaiken. Se miten rupeaa syöksemään tuommoista hemmetin tuulta. Ja siihen voi olla jopa ihan hankalakin osua, jos yhtä huono pelaamaan kuin minä. No niin, osuhan sinne jalakaan nyt. No niin, hyvä näin ikään. Se pitää vaan siis... Tuon vesipullon tähtääminen ei ole välttämättä oikeasti kovin kannattavaa hommaa, koska se harvemmin johtaa mihinkään. Ja tein nyt vielä se, no oli tuo nyt aika pähä ja potku myönnetään. Ja nyt me vedetään siltä sitten vielä pääkin tuolta kalipatsalta irti. Sinne meni. Kali on kuollut ja sankaran kivet pelastettu. Oikeastihan tässä lopussa oli tosi eeppinen siltataistelu, joka päättyi Molaramin tuhoon. Tässäkin piti tietysti tarinaa noudattaa, niin Molaram ottaa pelottavan Kalin pään itselleen ja putoaa sillalta alas. Oikeasti tuolta sillalta alas putoaminen tapahtui vähän eri tavalla. Ja ai niin tosiaan, tuo norsu, joka siinä toisessa vai ekassa tasossa syöksettiin ylös, niin se meinaa pudota näiden päälle. Ja hei, me ollaan näin ollen päästy tuomion temppeli läpi. Molaram on tuhoutunut ja näin päin pois. Eli on jopa 15% läpi, mahtavaa. Ja videot onkin on mennyt vähän päälle 15 minuuttia. Sehän sattui sopivasti. Mutta joo, hei, meille aukeaa täältä nyt viimeinen maailma. Viimeinen ristiretki, jos tämä puhuinkin.
Mutta joo, tosiaan, eiköhän lopetella tää jakso Lego Indiana Jones 2 läpipeluuta tähän, kun saatiin maailmakin läpi. Kiitti kovasti kaikille, että katsoitte tän jakson. Jos piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys. Pistäkää kanava tilaukseen, jos tykkäätte mun videoista yleensäkin. Ja jos luulette, että teillä olisi joku kaveri, joka saattaisi olla myös kiinnostunut mun kanavan sisällöstä, niin pistäkää hän kanavan jakoon. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevastaan saakka, mie olin Lauri, me nähdään silloin. Ja sinne saakka, se olisi mun puolesta vaan, että morjens!